Lapin läänin eteläisimmän kunnan Posion luonto on todella monipuolinen. Peräti 3000 järveä ja lampea, erämaiset metsäseudut ja aidot tunturimaastot takaavat oivat puitteet luonnosta nauttimiselle. Posion länsilaidalla sijaitsee erikoinen retkikohde, 30 kilometriä pitkä Korouoman rotkolaakso. Jylhän maiseman syntysanat lausuttiin jo satoja miljoonia vuosia sitten. No, meillä olisi tarkoitus mennä alas tuonne Korouoman rotkoon ja mennä sitä Piippukallion ohi tuonne Pajupuron suuntaan lumikengillä. Katsotaan, miten syvää siellä on, ja ehkä sitten kiivetä tuonne Ruskeavirran jääputouksen luo ja katsoa, kuinka ylös pääsemme, ja siitä tulla sitten kahville tänne kanjonin laavulle ja sitten takaisin autolle. Miten Korouoman jylhä maisema on syntynyt? No, se mitä nyt nähdään, niin sehän on oikeastaan jääkauden tulosta 10 000 vuoden takaa, jolloin jäävirrat huuhtoi tämän kanjonin tähän muotoonsa, mutta alkuperäiset juurethan tällä laaksolla on jo miljoonien vuosien takaa, jolloin kallioperän laatat repesi ja muodosti tällaisen rotkolaakson, joka on itse asiassa koko Lapin mittainen, ja täällä niin kuin näyttäytyy jylhimmässä muodossaan 100-metrisinä pudotuksina. Lapin kallioperässä kulkee pitkä ruhjevyöhyke, joka ulottuu Posiolta Rovaniemelle ja mahdollisesti aina Kolariin saakka. Posiolla tämä Korouomana tunnettu ruhjelaakso on paikoin jyrkkäseinäinen 10 kilometrien pituinen kuru, jossa laakson pohjan ja ympäröivien kalliojyrkänteiden korkeusero on enimmillään 130 metriä. Korouoma tarjoaakin erinomaisen kohteen kiinnostavalle talvilajille, jääkiipeilylle. Laaksoa reunustavilta pahdoilta alas valuvat kohisevat purot jäädyttävät seinämät ja muodostavat parikymmentä erikokoista jäävirtaa. Ei tarvitse paljon herkistää kuuloansa, kun jo kuulee, että tuolla jään alla virtaa vuolasvesi. Suurin veden muovaamista jäätaideteoksista, Ruskeavirta, on yli 50 metrin korkuinen. Piippukodan laavulla lepäilee 2 kokenutta jääkiipeilijää, jotka juuri ovat selvittäneet jäävirran tarjoaman fyysisen ja henkisen haasteen. No, Korouoma tarjoaa jääkiipeilijälle Suomen mittapuussa suurimman haasteen. Täältä löytyy Suomen parhaat ja pisimmät putoukset. Ruskeavirta, joka tässä taustalla näkyy, siinä on ainakin noin 4-5 eri reittivaihtoehtoa, ja variaatioitahan löytyy aina loputtomiin asti, kuinka paljon itse haluaa. Itse kun katselen tuota jyrkkää Seinämää, niin ihmettelen kyllä, että kuinka siitä uskaltaa ylös mennä. No, sitä täytyy itsekin välillä aina ihmetellä, mutta kyllä siinä yksi lajin suola on varmaan se oman pelon voittaminen ja sen kanssa siinä kamppailu. Ruskeavirta, mammutti, sininen virta ja muut Korouoman jäävirrat säilyvät Rotkolaakson seinämillä osittain kesäkuun alkuun asti. Jos osuu oikeaan aikaan paikalle, saattaa päästä näkemään, kuinka suuret jäälohkareet irtoavat jääputouksesta. Putoamisesta syntyvä ääni kaikuu ukkosen lailla Rotkolaakson seinämistä. Laakson pohjalla kulkevaa kapeaa Korojokea seuraileva retkeilyreitti sopii talvikaudella mainiosti myös lumikenkäkävelyn harjoituskohteeksi. Kilometrin mittainen kierros upottavassa hangessa todistaa jo sen, että lumikengillä pääsee tarvittaessa sinne, minne jalkaisin tai metsäsuksilla ei nyt olisi asiaa. Perustekniikka on ihan sama kuin kävelyssä, suurin piirtein. Kaikki, jotka osaa kävellä, niin osaa lumikenkäilläkin. Sauvat on tietenkin vielä siinä apuna, että se on vielä helpottaa sitä. Nykyään on monenlaisia kenkiä, harrastus on lisääntynyt, on kehittynyt erilaisia versioita. Ja itse suosin ihan tämmöistä perinteistä metsurimallia. Tämä on tukeva jalassa, yksinkertainen, siteet ei petä koskaan ja helppo kuljettaa mukana. Ja lumikenkä sopii hyvin silloin, kun on etäisyydet on lyhyviä, ei kannata pitkille matkoille lähteä. Aika kova lumi, ei ihan pehmeässä sillä ei pääse tai ei jaksa kovin pitkiä matkoja. Jos on pientä
vaihtelua maastossa, jyrkkyyksiä, niin kuin täällä Korouomassa, tiheitä mettiä. Semmoisia se sopii hyvin. Posion Korouoman Rotkolaakso muodostaa yhteensä 26 neliökilometrin laajuisen luonnonsuojelualueen, jota Metsähallitus hoitaa. Korouoma ympäristöineen sopii hyvin niin päiväretkeilyyn kuin muutaman vuorokauden pituiselle vierailulle. Täällä on merkitty retkeilyreitti, joka menee tämän koko kanjonin läpi, noin 30 kilometriä. Se on tosi pääosin vain kesäretkeilytä varten, mutta pieniä pätkiä myöskin talviretkeilyssä. Sitten täällä on tietenkin siltoja ja pitkoksia on siinä polun varrella ja sen lisäksi on tämmöisiä laavuja, tulipaikkoja, pari autiotupaa ja sitten yöpyjiä varten on muutama vuokrattava kohde. Pidempää retkeä suunnitteleville Korouomassa on tarjolla 4 eräkämppää ja 1 kota, joita matkailija voi vuokrata käyttöönsä. Ruskeanvirran lähistöllä sijaitseva Piippukota on yksi suosituimmista yöpymiskohteista. Todellista erämaan rauhaa tarjoaa Korouoman eteläpäässä sijaitseva Koronkorsu. No varmaan eksoottisin kämppä meillä täällä Posiolla on Koronkorsu ja taitaa olla Villinpohjallakin eksoottisin kämppä. Se on kämppä, joka on kaivettu hiekkat harjuun ja se on siellä harjun sisällä niin, että etuseinä vaan näkyy. Ja sillä korsulla on oma lampi siinä, jossa on kalaa ja alue kuuluu tähän Korouoman virkistyskalastusalueeseen. Ja paikkana semmoinen, että varmasti saa olla omassa rauhassa oman porukan kesken siellä ja sitä Villinpohjan asiakkaat arvostavat. Posion luonto tarjoaa Korouoman lisäksi runsaasti nähtävää ja koettavaa. Luontomatkailijan kannalta erinomainen seikka on se, että käytännössä kaikki kohteet tavoittaa alle tunnin ajomatkalla, sijaitsipa majapaikka sitten missä tahansa Posiolla. Mikä sinusta noin kiteytettynä on Posion luonnossa sitä parasta? Vaikea kysymys, mahdoton kysymys. Posiolla on parasta se, että olet koko ajan luonnon keskellä. Se luonto on siinä lähellä ja ympärillä. Ja Posio on ikään kuin se Lappi pienoiskoossa. Täältä löytyy kaikki ne samat elementit, mitkä laajasta Lapinmaasta löytyvät ne isot aapasuot, löytyvät avotunturit, löytyvät ikikuusikot, järvemaisemat, löytyvät vanhat honkamänniköt. Kaikki ne asiat, mitkä Lappia kuvaavatkin.